Ja tietenkin 4. kertaa Space Flight Simulatoria, koska miksei. Ei kun menoks. Ja siis tää on 4. kertaa ja no en mä tiedä miten mä sanon. Häh? No niin, ja sitten mennään. Mikähän tänne on viimeksi aina, minkälainen raketti? Miten tää nyt lataa? Tämmönenkö? Nyt tehdään fiksuja asioita. Ja jos te pelaatte tätä peliä, niin muistakaa tehdä fiksuja päätöksiä. Näin. Tosta noin. Tämmösen. Tommosen. Tommosen. Ei kun mii. Ei, se ei pysty tulla. Oi ei. Sitten. Tää saattaa näyttää tosi tyhmältä. Älkää kyseenalaistako kommentissa. Koska minä haluan. Tohon, ei tohon. Ei mene hyvin. Näin. Sitten takas tänne. On muuten vähän vaikea laittaa. Auttakaa mua. Jos mä saan 10 tilaajaa, niin mä saan tän tästä. Mä tarviin teidän apua. Mä en ilman sitä pystyisi. Mä en pysty laittaa tätä. Miten? No ei se varmaan haittaa. Tähän ja... Tuo näyttää tyhjältä. Näin. Sitten laitetaan tähän. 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 Tohon. Tähän. Ja sitten tämmösiä. Tämmönen. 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 Hop. Tohon. Tohon. Ja sitten mennään. Ei mennäkään. Laitetaan nämmosia pieniä. Kai se nyt näillä pienilläkin kulkee. Tohon. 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 Ei. Tähän. Tää ei lennä. Joo, toi varmaan meinaskin sitä. Näin. Wow, tää on avaruudessa. Ja sitten tästä tälleen meni ja hei, hetki. Ja täällä taas mennään. Wow! Tää on ehkä vähän semmonen lyhyempi video, koska... Katso nyt tota. Build new rocket. Sitten tässä on tärkeetä saada maailman hyvä, mahdollisimman huonon näköinen, niin se lähtee semmoisille kivasti. Laskuvarjo. Ei. Kiva. Sitten. Ja nyt pitää tehdä tälleen. Ei! No niin, tää on ei pysty. Ja hapokasta.
Näin. Tuohon tolleen. Tästä tulee täydellinen. Täydellistä. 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 Piti vähän keskeyttää ja nyt lähti taas. Nyt lähti. Näin. Kyllä nyt meni. Sitten otetaan tää irti. Näin. Ja sitten mennään hetki paussi. Ja täällä sitä mennään. No se oli todellakin siinä. Ja muista tilata kanava. Paitsi jos sä vihaat mua yli kaiken. Moi moi!